Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Kaikesta härdellistä huolimatta Jenkki-indeksit on nousseet jo 7-8 pinnaa tuolta pohjista. Olisiko se pohja jo vihdoin siinä? Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Jenkki-indeksit, ne on noussut nyt todella vahvasti. Ollaan tässä ihan muutaman päivän aikana saatu oikeastaan jo vuosituotto kasaan, jos ollaan oltu longina salkussa. Mutta sitten taas toisaalta niin kaiken tämän niin vahvan laskun jälkeen, niin nythän on taas tämä 3. perjantai tulossa tällä viikolla tässä kuussa, mikä yleensä on sitten tämä optioiden erääntymispäivä. Ja niin kuin me tiedetään, niin tällä hetkellä toi pelko tuolla markkinoilla on ajanut sijoittajat siihen, että siellä on ihan ennätysmäärä otettu näitä tällaisia niin kuin laskevista kursseista hyötyviä puttioptioita ja muita härveleitä, mikä taas sitten oikeastaan kielisi siitä, että nyt nämä isot pojat, jotka näitä tuotteita hallitsee, ja he haluaa, että nämä erääntyy mahdollisimman alhaiseen hintaan, niin nyt ainakin tällaisessa karhumarkkinassa, niin näillä markkinoilla on yleensä tapana nousta sitten tähän kuukauden 3. perjantaihin mennessä. Joo, se on totta. Ja tosiaankin aika villiä liikettä ollaan nähty tuolla markkinoilla, ja toi on yksi katalyytti sille, että minkä takia tämä liike ylöspäin voisi jatkuu vielä tämän viikon aikana. Että tosiaankin markkinoilla on ollut niin paljon paniikkia, pessimismiä, kuten sanoit, niin putteja on nostettu tosi paljon, vakuutuksia, laskevia kursseja vastaan, ja yleensä kun kaikki ostaa niin kuin kaksinkäsin putteja, ja niin markkina yleensä silloin ennemminkin menee ylöspäin kuin sitten alaspäin, eli siihen suuntaan, milloin ne nousisi arvossa tosi nopeasti. Et se on yksi tekijä, mutta muutenkin oma niin kuin näkemys on se, että tässä on hyvä mahdollisuus siihen, että jonkunlainen ainakin välipohja on syntynyt tuonne indekseihin ja oikeastaan voitaisiin mennä katsoa suoraan tuonne graafeille, että mitä siellä on oikein tapahtunut ja mitä toi tekninen kuva näyttää tällä hetkellä. Mutta ennen kuin mennään graafeille, niin sä otit tuossa viime torstaina ennen näitä inflaatiolukuja aika vahvaa näkemystä tuolla Twitterissä ja salkunkin puolella. Eli sä oletit, että nämä inflaatioluvut olisi lievä pettymys markkinoille ja markkinat tekisi semmoisen snadin kyykkäyksen vielä, jonka jälkeen ottaa sitten vahvaa pomppua ja siitä syystä sä latasit myös tämän salkun täyteen. Niin haluatko vähän valottaa, että mistä tämmöinen kristallipallo on löytynyt sulle vai miten tämä näin hyvin osui? Joo, tämä osui kyllä lankulla hyvin tämä ennustus, eli tosiaankin silloin torstaina ennen kuin inflaatioluvut 15.30 julkaistiin, niin silloin aamupäivällä spekuloin, että luultavasti perustuen siihen, mistä puhuttiin viime viikon jaksossa, niin luultavasti se inflaatioluku on pikkasen markkinaodotuksia korkeampi, mikä aiheuttaa todennäköisesti niin kuin eka pienen pettymyksen markkinoille, mutta siinä oli taustalla niin kuin tämmöinen poikkeuksellinen tilanne, että oltiin kuitenkin hyvin ylimyydyssä tilanteessa markkinalla. Markkina oli valunut käytännössä niin kuin viikkoja alaspäin. Taisi olla näin, että meillä oli viimeisen 20 kaupankäyntipäivän aikana 16 laskupäivää, mikä sekin on niin kuin aika historiallisen paljon laskupäiviä. Ja sen lisäksi se, että minkä takia, niin kun jos miettii, että miksi noustaisi, niin nämä tyypit, jotka hallitsee niin kuin oikeasti isoja summia rahaa, niin haluuko ne lähteä ostamaan ennen kuukauden suurinta makrojulkaisua, vai haluuko ne eka katsoa sen luvun ja sen jälkeen niin kuin tehdä uusia allokaatiopäätöksiä? Koska jos ne ostaa ennen sitä lukua, se on jotain niin kuin karmasevaa, markkina tippuu 5% alaspäin ja sä oot ottanut niin kuin miljardeja turskaa periaatteessa. Joten tässä oli niin kuin perusteena just se, että ikään kuin ihmiset odottaa, että mikä se luku on, ja sen jälkeen niin kuin vasta niin kuin aletaan jenkkimarkkinan aukeamisen jälkeen tekee niitä oikeita päätöksiä, että mihin suuntaan se markkina menee. Eli siinä vaiheessa, kun se luku näin niin kuin oletuksen mukaan oli pettymys, se aiheuttaa tämmöisen nopean laskun, mutta samaan aikaan, kun jenkkimarkkina aukeaa, eli sen takia sanoin, että markkina luultavasti kääntyy tuossa 16-17 välillä, eli just silloin, kun jenkkimarkkina aukeaa, ja niinhän se kääntyikin 16.34 taisi olla se pohja, kun tehtiin jenkkimarkkinalla, ja siitä ampastiin ihan älyttömään nousuun. Eli ihan indekseissä yleensä nähdä tuommoisia nousupäiviä, että noustaan 4-5%, itse asiassa pikkasen yli 50% noustiin tuolla niin kuin SP500 puolella. Tuo on niin kuin todella poikkeuksellista, ja näin semmoisen datan, että vuodesta 1993, kun toi SP500 seuraava ETF on ollut olemassa, niin 4 kertaa aikaisemmin on tapahtunut niin, että nähdään tämmöinen 2% gap downi ja sen jälkeen päädytään yli 2% nousuun. Eli tämä oli nyt 5. kerta, kun 30 vuoteen tapahtuu tämmöistä. Eli se on niin kuin tosi poikkeuksellista,
tässä ylimyydyssä markkinassa, niin jossain kohtaa tulee sekin piste vastaan, että milloin niitä huonoja uutisia on tullut niin paljon, että välillä se markkina vähän niin kuin kuminauhon lailla pongahtaa takaisin, että kun se on tarpeeksi venytetty, niin jossain vaiheessa nähdään myös niitä liikkeitä toiseen suuntaan. Ja toi oli niin kuin hyvin looginen taso kanssa, kohta kun mennään tuonne graafeille, että minkä takia se pomppasi just tuolta. Pimpeli pom, se kohta meni nopeasti, nyt ollaan graafeilla. Ja aika näppärästi se kävi hakemaan tuon sun seuraavan oston tuolta 3500 tasolta toi markkina, ja sieltä se ponnahti nyt sitten ylöspäin. Siinä on totta kai ollut tämä liukuva 200 keskiarvo myös täällä viikkotasolla, joka on aika hyvin vielä ainakin kannatellut tuota hintaa, että siinä kynttilät aika lailla rakentunut noi kehot tai kehojen alalaidat tuohon 200 liukuvan tuntumaan, ja nyt ollaankin saatu sitten vahvan näköistä vihreätä kynttilää täällä viikkotasolla, että voisi ainakin olettaa, että tästä jonkinnäköinen pomppu tosiaan saataisiin ainakin tämän viikon ajan. Joo, tosiaankin nyt tämä kuvio alkaa näyttää huomattavasti paremmalta kuin viime viikolla ja tietysti huomattavasti paremmalta kuin silloin torstaina, kun oltiin täällä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, mutta oikeastaan niin kuin viime jaksossakin sanoin, mä ennemminkin näen tämän niin kuin 200 liukuvan tämmöisenä tasona, ja se ei haittaa, vaikka mennään niin kuin sen alapuolelle, mutta jos mennään sen alapuolelle, niin mä haluaisin nähdä sen hännän, joka jää sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, ja se periaatteessa niin kuin aika kauniisti tapahtui just niin, kuin miten mä niin kuin itse toivoin ja miten se niin kuin ikään kuin vahvistaisi vielä sitä validiteettiä, että toi 200 liukuva keskiarvo on niin kuin se tärkeä taso tuossa. Ja kuten sanoit, niin myös niin kuin siitä sen huomaa, että oikeastaan nyt niin kuin nämä 4 viimeistä viikkokynttilää, näiden kaikkien kehojen alalaita on tässä aika samassa tasossa. Eli selkeästi niin kuin, tämä on niin kuin se tärkein taso ehkä tällä hetkellä markkinalle, tämä 3600, sekä nyt tämä oikeastaan tämän vuoden pohja, eli tämä 3500. Ja nämä on niin kuin nämä tärkeimmät tasot, että näiden alapuolelle ei mun mielestä nyt tarvitsisi oikeastaan enää lähteä valumaan. Ja yksi huomio vielä tästä 3500, että minkä takia tämä on niin, kuin niin tärkeä tämä taso, niin tämähän oli tämä 50% Fibonacci-taso tuota koronapohjista tonne kaikkien aikojen huippuihin, eli se menee just päällekkäin tuon mun oman viivan kanssa tuo 50% taso, mutta siinä se on ja periaatteessa niin kuin melkein pisteen tarkkuudella siihen kun osuttiin, niin saatiin pomppuun. Ja samaan aikaan, mikä on mielenkiintoista, tuolla Nasdaqin puolella osuttiin taas siellä niin kuin tuosta samasta koronapohjasta tuonne huippuun, niin 61,8% Fibonacci-tasoa, mikä on kanssa niin kuin toinen näistä tärkeimmistä tasoista, eli niin kuin yhtä aikaa tapahtuu niin kuin tärkeitä asioita näissä indekseissä ja ensimmäistä kertaa osutaan näihin tasoihin, niin siitä pystyikin odottamaan tuommoista vahvaa pomppua. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin mä en oikeastaan halua nähdä, että tämä markkina enää lähtisi laskuun. Ja sen takia niin kuin tässä vaiheessa, kun tilanne on muuttunut näin vahvasti tämän niin kuin tradingin osalta, niin mä en enää halua ostaa tätä kolmatta osaa täällä alhaalla. Ja siinä viime viikolla torstaina, kun oma näkemys oli se, että tästä tasosta, mitä luultavimmin pompataan tosi vahvasti, niin mä en itse asiassa ostanut pelkästään niin kuin sitä kolmatta osuutta siitä, vaan mä ostin koko salkun täyteen erilaisia osakkeita ja itse vähän vivun puolellekin. Eli periaatteessa siinä vaiheessa, kun jenkkimarkkina aukesi, niin mulla oli aika paljon ostotoimeksiantoja ja kaikki meni läpi, koska silloin otettiin niin raju cap downi ja sai ostettua salkun täyteen osakkeita ja nyt on periaatteessa niin kuin täyspaino tähän niin kuin isoon longitradeen, ja koska nyt mä en halua enää, että tämä niin kuin markkina laskisi tämän alapuolelle, koska sen jälkeen se alkaa näyttää niin kuin semmoista ikävän näköistä heikkoutta, jos tullaan uudestaan tänne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle ja aletaan tekemään taas alempaa pohjaa, niin sanotaan näin, että mä nostan niin kuin tämän stopin sillä tavalla, että jos suljetaan enää kertaakaan tämän 3500 tason alapuolelle, siinä vaiheessa mä otan stop lossin taas. Eli nyt kun tämä trade lähti toimimaan niin kuin oikeaan suuntaan, niin mä myös niin kuin vähennän riskiä tästä tradeista niin kuin tästä eteenpäin mentäessä ja tuon niin kuin stopin hyvinkin lähelle sitä niin kuin suurimman osan positioiden ostohintaa ja targetti pysyy käytännössä niin kuin samana ainakin tuon niin kuin indeksi viputuotteen suhteen, eli tuo 3800. Ja sitten on yksittäisiä osakkeita, ollaan varmaan ripottelemaan tässä pikkuhiljaa, mutta
pyrin viemään osa niistä myös tämän 3800 yläpuolelle, jos toi markkina tosiaankin olisi tehnyt tämmöisen niin kuin vähän pidemmänkin ajan pohja, niin voisi saada niistä osakkeista, mitä tuonne salkkuun poimin, mitkä on ehkä niin kuin vieläkin korkeamman betan osakkeita kuin toi itse indeksi. Tarkoittaa siis sitä, että ne liikkuu pikkasen rajumpia prosentteja vielä, niin samaan aikaan kun indeksi liikkuu 10-15% ylöspäin, niin ne saattaa liikkua 20-30%, jolloin niitä on ehkä niin kuin syytäkin ja kannattavampaakin pitää kuin sitä itse indeksi viputuotetta tuolla salkussa vähän pidempääkin ja koittaa viedä sitä vähän pidemmälle. Mutta ainakin tällä hetkellä tämä trade näyttää tosi hyvältä ja potentiaalinen pohja on meillä markkinalla. Toki nämä liikkeet on tosi isoja, niin kuin viime päivinä ollaan nähty, että samalla tavalla kuin ollaan tultu nyt vahvasti toi päälle 200 pistettä ylöspäin, niin tässä voidaan mennä nopeasti kyllä alaskin päin, mutta ainakin nyt niin kuin riski on hyvin paljon maltillisempi ja rajoitetumpi, kun nostetaan toi stop lossi tässä vaiheessa tolle tasolle. Me äsken katsottiin viikkograafeja ja nyt jos katsotaan vielä näitä päivägraafeja, niin täälläkin tämä näyttää ihan positiiviselta ainakin tällä hetkellä. Että se tosiaan ruvennut tuo hinta puhkoon nyt tätä 20 liukuvaa keskiarvoa ja nyt jos oletus on ylipäätään se, että tämän optioiden erääntymispäivän takia niin tänä viikkona noustaisi ylipäätään, niin se voisi ihan hyvin, niin kuin ainakin teknisen näkökulman kautta, niin näyttää jopa siltä, että tämä nousuviikko olisi ihan mahdollinen. Joo, tämä on niin kuin positiivinen, että tällä kertaa ainakin niin kuin näyttää siltä, ja ei nyt analysoida tätä päiväkynttilää vielä, kun päivä ei ole päätöksessään, mutta ainakin on potentiaali siihen, että puhkastaa nyt tätä 20 laskeva, joka tuossa toissa viikolla oli se, joka käänsi markkina uudestaan alaspäin, ja käytännössä myös tämän niin kuin vahvan pompun jälkeen, kun torstain pohjista tultiin perjantain oikeastaan jenkkiavaukseen, niin oltiin silloin täällä 20 liukuvalla. Siitähän se painoi tämän markkinan taas yli 100 pistettä alaspäin perjantain aikana, mutta nyt taas on uusi yritys ja niinhän se menee, että mitä useamman kerran vastus- tai tukitasoja hakataan, niin sitä todennäköisempää se on, että ne jossain vaiheessa antaa periksi ja hinta menee läpi niistä ja tässä on ainakin hyvä potentiaali siihen, että tällä kertaa ehkä päästään läpi tosta ja päästäisiin niin kuin semmoiseen tilanteeseen, missä nähdään vielä enemmän merkkejä siitä, että trendi saattaisi olla kääntymässä. Ja ehkä toinen positiivinen asia, minkä voi nostaa esiin, eli se, mistä me ollaan viime viikot puhuttu, on se, että noi nousevat korot on koko ajan painanut markkinaa alaspäin. Niin nyt mitä viimeisen viikon aikana on tapahtunut, niin korot on oikeastaan jatkanut edelleenkin nousua, ja tämä 2 vuoden jenkkikorko on tuo 4,5%, mutta siitäkin huolimatta, että korot on jatkanut nousuaan, niin osakeindeksit on selkeästi tehnyt jonkunlaisen käännöksen ja kuitenkin tämä pomppu tuolta pohjasta tähän tämän päivän huippuun on 7,5%. Eli samaan aikaan kun korot jatkaa uusia huippujen tekemistä, niin indeksit on kuitenkin kääntynyt jo ja se vaan, että jos noin korot edes stabiloituisi tai vaikka vähän laskisi, niin antaisi vielä enemmän tilaa noille indekseille tuohon nousuun. Ja oma oletus on nimenomaan se, että pikkuhiljaa tässä lokakuussa ne korotkin löytää sen huippunsa eikä enää jatka nousua, joka nimenomaan mahdollistaisi sen, että voidaan nähdä myös vahvempaa nousua ja pidempi kestosta nousua täällä indeksien puolella. Mutta se mikä tässä on mielenkiintoista, niin nyt tämä toinen iso indeksi eli Nasse, niin siellä tämä niinku päiväkynttilämuodostelma, ne on vielä kaikki tuolla niinku liukuvien keskiarvojen alapuolella ja teknisestä näkökulmasta ei näytä niin vahvalta kuin mitä SP. Et siellä SPn puolella se näyttää oikeastaan niinku sen viikon mittaisen pompun suhteen oikeastaan niinku todella vahvalta teknisen analyysin näkökulmasta, mutta sitten tämä Nasse, niin tämä on vielä vähän sillain niinku siinä rajalla, että jaksaako tämä nyt pungertaa välttämättä ainakaan niin paljon kuin se SP500. Ja sitten jos mennään viikkograafille, niin täälläkin on vähän se ikävä tosiasia, että me ollaan valahdettu jo tuonne 200 liukuvan alapuolelle, ollaan suljettu jo 3 viikkona putkeen. Okei, tämä viikko on nyt todella vahvan näköinen vihreä kynttilä ja saa nähdä, että mihin se nyt tällä viikolla sulkee, mutta täällä tämä tekninen asetelma ei ole niin vahva kuin SP500 sen puolella, ja se mun mielestä kannattaa ottaa huomioon nyt tässä, että tämä markkina periaatteessa saattaa vielä lähteä ihan kumpaan suuntaan tahansa, koska tässä on tavallaan tämä 50-50, että toinen on vahva ja toinen ei niin vahva, niin peli on tavallaan vielä täysin auki. Joo, Nasdaq on ollut selkeästi heikompi koko vuoden ajan ja se on valunut enemmän, etenkin jos suhteutetaan tätä koko nousua. Eli jos piirretään tosiaan ne samat Fibonacci-tasot tänne, mistä piirrettiin tuonne SP500 puolelle, mistä tultiin sinne 50 Fibolle, niin täällä tultiin tosiaankin tuohon 61,8 ja se on ikään kuin se viimeinen taso, mihin tämän korjausliikkeen pitäisi päättyä, jotta voidaan ajatella, että ollaan vielä tämmöisessä vahvassa nousutrendissä.
ja sinne tultiin aika tarkasti ja sieltä se pomppu on lähtenyt ja tosiaan tässä on niin kuin tärkeää, että päästäisiin tämän nousevaan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, suljettaisiin sinne ja seuraavalla viikolla mahdollisesti sitten jatkettaisiin siitä taas vielä ylöspäin. Eli tosiaankin teknisesti ei niin vahvan näköinen lähellekään kuin toi SP, mutta nyt taas tämän niin kuin viime päivien kehityksen jälkeen, sen jälkeen kun ponnistettiin täältä alhaalta, niin tämä alkaa näyttää taas niin kuin huomattavasti paremmalta ja niin kuin semmoiselta, että se on niin kuin hyvä mahdollisuus kuitenkin siihen positiivisempaankin skenaarioon tämän puolella. Ja kyllähän nuo indeksit samaan suuntaan keskimäärin aina menee, eli jos SP500 jatkaa ylöspäin, niin kyllä toi Nasdaq tulee kanssa tuolta perästä ylöspäin sitten kanssa. Sitten jos pysähdytään vielä hetkeksi miettimään sitä, että mitä markkinoilla on nyt oikeastaan tapahtunut muutaman vuoden aikana. Eli koronan jälkeen niin meillä on oikeastaan ollut ennätystä suuntaan ja toiseen, ja nyt meillä on ennätys huono vuosi tiedossa. Totta kai tässä on vielä vuotta jäljellä, mutta mä en usko, että tätä kaikkea vahinkoa, mitä tänä vuonna on aiheutettu markkinoilla, niin sitä pystyttäisiin enää loppuvuonna korjaamaan. Joo, tosiaankin taas ollaan todistettu jotain niin kuin täysin poikkeuksellista, jotain mitä ei ole tapahtunut ainakaan tässä 100 vuoteen. Eli tämä vuosihan on ollut markkinoille ihan niin kuin äärimmäisen heikko, ei pelkästään osakemarkkinoille, vaan markkinoille ylipäätänsä. Ja jos puhutaan noista korkomarkkinoista, niin siellä on tapahtunut jotain, mitä ei käytännössä tapahdu koskaan siellä. Eli siellä on niin kuin täydellinen niin kuin verilöyly tapahtunut käytännössä. Siellä on niin kuin valtioiden velkakirjat, isojen valtioiden velkakirjat laskenut jopa 50%. Eli silloin, kun nämä korkotasot nopeasti nousee ja mitä pidempi se on se sen velkakirjan duraatio, eli se, että miten pitkän ajan päästä se erääntyy, niin sitä suurempi se vaikutus on siihen velkakirjan arvoon. Ja niiden arvot on sulanut tosiaankin niin kuin tosi rajuu tahtiin. Ja jos katsotaan, että paljon löytyy semmoisia vuosia, että sekä SP500 että Jenkkien 10-vuotinen velkakirja on laskenut saman vuoden aikana, niin niitä havaintokertoja löytyy tässä viimeisen 100 vuoden aikana vaan 5 eri vuotta. Eli 1931, 41, 69, 2018 ja nyt tämä vuosi, että molemmat on laskussa. Ja sitten jos katsotaan, että löytyykö semmoisia vuosia, milloin molemmat on laskenut yli 10%, niin semmoisia ei ole historiassa yhtään. Eli yleensä noilla on negatiivinen korrelaatio keskenään, eli jos osakemarkkinat laskee, niin silloin yleensä se niin kuin turvasatamana pidetty valtioiden velkakirja on noussut arvossaan, eli sen korko on laskenut. Ja nyt ollaan oltu niin kuin täysin päinvastaisessa markkinassa, jossa molempien arvot on laskenut samaan aikaan, mikä on tosi poikkeuksellista. Ja tämä on aiheuttanut tämmöiselle niin kuin 60-40-portfoliolle tai minkä vaanlaiselle portfoliolle, mikä yhdistelee sekä korkosijoituksia että osakesijoituksia, aivan äärimmäisen suuret tappiot, koska yleensä kun niillä on se negatiivinen korrelaatio, niin ne tasoittaa toistensa tuottoja, jolloin niissä ei yleensä nähdä niin rajuja heiluntoja kuin osakemarkkinoilla yleensä. Mutta tänä vuonna nuo tuotot on tosiaankin historian heikoimmat tämän 3 ensimmäisen kvartaalin aikana. Ja tämä tietysti tietää pahaa, jos miettii vaikka meidän eläkevaroja ja kun nähdään, että minkälaista niiden tämän vuoden tuotot on, niin sieltä varmaan on aika ikäviä lukuja odotettavissa, että saas nähdä, että kuinka monta vuotta kestää, että eläkevarat nousee edes sinne niin kuin aikaisempaan huippuun, missä ne on ollut ja niille kuitenkin on laskettu aika kovatkin tuotto-odotukset, paljon niiden pitäisi tuottaa, että eläkkeitä voidaan jatkossa maksaa, niin tässä on varmaan niin kuin ei pelkästään Suomessa, vaan monessa muussakin maassa aika isoja ongelmia. Jos tarkastellaan pelkästään näitä osakemarkkinoita, niin sielläkin tosiaankin tämä miinusmerkkinen palkki tänä vuonna on tosi poikkeuksellinen, että harvoin nähdään, kun tarkastellaan näinkin pitkää historiaa kuin melkein 100 vuotta, niin näin heikkoja vuosituottoja. Mutta ehkä niin kuin se hyvä puoli tässä, kun tarkastellaan näitä, niin yleensä kun nähdään näitä kaikista isoimpia laskuja, niin niitä seuraa yleensä myös niin kuin aika positiiviset palkit niin kuin seuraavaksi. Pois lukien toi IT-kuplan puhkeaminen, niin yleensä aina kun saadaan noita isompia palkkeja alaspäin, niin usein ne seuraavat vuodet on kyllä aika hyviä osakemarkkinoiden tuoton näkökulmasta. Ehkä osittain voi sanoa myös näistä indekseistä sen, että nämä peittää allensa ehkä myös niin kuin isolta osin sen niin kuin tappioiden määrän tai ne laskuprosenttien määrän, mitä siellä niin kuin yksittäisosakkeissa on tapahtunut, koska kuitenkin loppupeleissä nuo kaikista isoimmat firmat on ehkä pärjännyt kuitenkin huomattavasti paremmin tuolla markkinoilla. Ja jos palataan tuohon niin kuin suomalaisiin piensijoittajiin ja tähän Inderesin Shareville-ryhmään, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin siellä nämä tappiomäärät on kasvanut selkeästi vielä tässä viimeisten kuukausien aikana.
Et jos katsoo vaikka noita omistetuimpia osakkeita, mitä ihmiset on ilmoittaneet, että salkuista löytyy, niin tämän vuoden tuotot on kyllä aika karua katsottavaa. Et siinä on omistetuin osake QT Group miinus 72% vuoden alusta, Harvia miinus 78% ja Kamux miinus 55%. Että aika karuja lukuja vaan vuoden alusta, että noihan ei ole edes noiden osakkeiden kaikkien aikojen huiput, missä oltiin silloin viime vuonna, että sieltä ollaan tultu alaspäin vielä enemmän. Jos katsoo laajemmin, niin yli puolet ilmoittaa, että on tullut tappiota yli 30%, eli selkeästi enemmän sitten taas kuin tuolla indeksitasolla, jos katsotaan vaikka SP500-indeksiä. Mutta tämä heilunta, tämmöiset tappiot nyt kuuluu osakemarkkinoille ja näitä aina välillä tulee, mutta se positiivinen puoli on se, että nyt kun noi arvostuskertoimet on laskenut niin paljon, sitä kautta tuotto-odotukset nousseet, niin alkaa näyttää taas niin kuin tosi hyvältä sijoittajan kanta siinä mielessä, että niitä tuottoja tulevaisuudessa voi odottaakin taas, kun ei olla niin korkeissa arvostuskertoimissa ja muutenkin niin kuin kokonaisuutena tuo markkina on jotenkin niin kuin järkeistynyt, että se kupla, mikä tuolla oli, niin se on aika hyvin pyyhitty pois mun mielestä. Et jos katsoo, että niin kuin indeksitasoja, niin sehän näyttää, että me ollaan aika korkealla, vaikka jos suhteutetaan, että missä ollaan oltu 5, 7, 10 vuotta sitten, mutta loppupeleissä, kun laittaa siihen viereen noi osakkeiden tuloskasvun ja sen niin kuin yhteenlasketun tuloskasvun, niin nähdään, että loppupeleissä nuo markkinat on seurannut aika nätisti tuloskasvua, eikä tuonne markkinoille koskaan ehkä syntynyt semmoista niin kuin ihan ääretöntä eroa tai kuplaa sen niin kuin tuloksien ja yrityksien arvojen välille, että ennemminkin se kupla, mikä me nähtiin, niin se liittyi tiettyihin osakkeisiin tai tiettyihin sektoreihin, mitä tuolla markkinoilla oli, ja niin kuin se kokonaisuutena tarkasteltuna se kuitenkin niin kuin se päädriveri tuolle viimeisen 10 vuoden nousumarkkinalle on se, että ne tulokset on oikeasti kasvanut niin kuin suurin piirtein samaa tahtia kuin markkina on noussut. Jos vielä viimeisenä tarkastellaan että kuinka paljon sitä arvoa on nyt niin kuin pyyhkiytynyt tuolta niin korkomarkkinoilta kuin osakemarkkinoilta, niin tässä nähdään, että itse asiassa tämä lasku, mikä ollaan nähty tämän vuoden aikana nytten, ja tämä on vielä enemmän mitä finanssikriisissäkään haihtu rahaa sitten ilmaan tuolta markkinoilta. Et siinä mielessä tämä nykyinen puhdistuminen tuolla markkinoilla on mun mielestä niin kuin ennemminkin hyvin lähellä sitä loppuaan, tai niin kuin ainakaan tässä ei niin kuin ole paljon jäljellä. Ja niin kuin Valtteri tuossa oikealla kirjoittaa hyvin, niin karhumarkkinoissa on 2 komponenttia, että siellä on tämä hinta ja aika, ja nyt tämä niin kuin hinnan lasku vie sulta rahat ensinnäkin, ja sitten vielä toiseksi tämä aika pitkäänkin voi kestää, niin se vie sulta kärsivällisyyden, ja niin kuin tuossa lopussa vielä viimeisessä lauseessa sanotaan, niin vaikka se loppujen lopuksi tämä karhumarkkina on aina uuden härkämarkkinan alku, niin loppujen lopuksi kaikki on täysin väsyneitä ja tähän koko touhuun, ja se on ehkä just se, mitä mä en vielä ole nähnyt henkilökohtaisesti markkinoilla, että koko kansa olisi jo sitä mieltä, että sijoittaminen on perseestä ja tämä ei enää kannata, mikä yleensä ainakin tämmöisissä niin kuin rajuissa karhumarkkinoissa on ollut tapana, että sitten siinä vaiheessa vasta kun se buumi ja se innostus laantuu, niin sen jälkeen lähdetään vasta sitten uuteen kunnon härkämarkkinaan, ja sitä ei ainakaan vielä ole tapahtunut. Joo, musta tuntuu, että aika moni odottaa jonkunlaista semmoista, puhutaan kapitulaatiosta, ja niin kuin moni on sanonut, että koska sitä ei ole tullut, niin ei voi vielä olla tämä karhumarkkina ohi. Mutta sitten taas niin kuin ehkä vasta-argumenttina siihen, niin mä sanon, että mitäs katsoo QT Groupin kurssigraafia, mitäs katsoo Harvian kurssigraafia, ne on tullut yli 80% alas niistä huipuistaan. Loppupeleissä se ei aina vaadi sellaista niin kuin äärettömän rajua laskua siellä pohjalla, vaan se voi olla se laskun rajuus ja pituus, ja nimenomaan, kuten tässä niin kuin sanotaan, niin se niin kuin sekä hinta että aika, ja noikin yhtiöt, moni niistä niin kuin ehkä pienessä hypessä olleista yhtiöistä, niin ne on tehnyt huippunsa viime vuonna, niin kuin osa silloin keväällä, osa syksyllä, eli käytännössä tässä on niin kuin karhumarkkinaa kuitenkin takana niiden osalta jo vuosi, jopa 1,5, eli semmoinen niin kuin täysin normaali karhumarkkinan pituus, että jos tästä se jatkuisi vielä noissa pidempääkin, niin se olisi jo niin kuin enemmänkin siellä niin kuin normaalia pidemmän puolella kuin enää keskiarvossa. Et siinä mielessä ihan vaan niin kuin keskiarvojakin hyväksi käyttää, niin kyllä tämä karhumarkkina voi hyvinkin olla hyvin lähellä loppuaan. Ja nyt jos mietitään sitten taas niin kuin ensi vuotta ja sitä, että mitä se tapahtuu tämän jälkeen, niin ei välttämättä pompata mihinkään uuteen semmoiseen superbulli härkämarkkinaan, vaan tässä voi olla tietysti vaikeita aikoja edessä,
ja toi korkojen nousu voi sitten viiveellä alkaa näkymään taloudessa. Eli niin kuin oma näkemys on se, tai siis niin kuin hyvin hämyinen näkemys on se, että ensi vuonna voi olla myös niin kuin vaikeita aikoja edes tuolla osakemarkkinalla, mutta tässä me voidaan nähdä välissä niin kuin vahvaa ja pitkääkin nousua. Jos me vaikka seuraavat puoli vuotta noustaan tuolla markkinoilla ja sen jälkeen, kun oikeasti toi korkojen nousu alkaa iskemään kunnolla talouteen, niin nähdäänkin se taantuma, mistä kaikki puhuu nytten. Ja kun kaikki niin kuin on kiinnittänyt huomioon siihen, että näyttää siltä, että ollaan menossa jo taantumaan, niin miten se ei tulekaan ihan vielä, vaan tässä kestää niin kuin aikaa ennen kuin nuo korkeammat korot ehtii vaikuttamaan tuonne talouteen, koska kaikki data, mitä tällä hetkellä saadaan taloudesta, niin kertoo jotenkin jenkkimarkkinan puolelta sitä, että siellä on asiat niin kuin superhyvin vielä. Et sen takia niin kuin oma skenaario, ehkä niin kuin pääskenaario tällä hetkellä on se, että voidaan nähdä tämmöinen niin kuin mini-härkämarkkina ainakin tässä välissä, ennen kuin mahdollisesti tulee ne heikommat ajat, mitkä niin kuin vaikuttaa olevan tuolla horisontissa, mutta mistä ei ole vielä niin kuin minkäännäköistä selkeää dataa, että minkä takia yrityksen tulokset selkeästi lähtisi laskemaan. Et nyt kun siirrytään tuohon tuloskauteen ja tällä viikolla alkaa taas niin kuin yhä enemmän näitä yrityksiä raportoimaan ja saadaan ensimmäistä kertaa noilta isolta teknologiafirmoiltakin tuloksia, niin nähdään vähän sitä osviittaa siitä, että minkälainen se tuloskasvu on ollut nyt kolmoskvartaalilla ja miten nuo yhtiöt näkee sitten tuon oman tuloksensa kasvavan tästä eteenpäin. Et nyt kun osakekurssit on aika alas painettuja, niin voi nähdä tai ainakin niin kuin olettaa, että jos ne tulokset ei ole niin huonoja kuin pelätään tai ohjeistukset ei ole niin heikkoja, mistä ollaan ehkä niin kuin otettu vähän stressiä tässä viime aikoina, niin voi hyvinkin olla, että tämä tuloskausi on se, joka myös niin kuin kääntää nämä osakekurssit ylöspäin. Että tähän niin kuin vaikea arvata tässä vaiheessa, kun ollaan saatu vasta muutamia lähinnä pankkituloksia, niin että mitä tuossa tapahtuu, mutta mä luulen, että tuot on niin kuin enemmänkin positiivisia yllätyksiä luvassa. Ja toi niin kuin yhtiö, mitä mä seuraan tarkasti, toi Tesla keskiviikkona markkinan sulkeutumisen jälkeen raportoi ehkä niin kuin ensimmäisenä noista kaikista suurimmista yhtiöistä tuloksiaan, niin sekin voi olla jonkunlainen semmoinen katalyytti sillä, että mitä markkina tekee, kun saadaan ensimmäisiä näitä kaikista isoimpia tuloksia. Ja mun oma odotus tuohon Teslan tulokseen on noin 20% korkeampi kuin analyytikoiden konsensus tällä hetkellä. Eli saataisiin niin kuin super iso niin kuin tulosyllätys sieltä, ihan poikkeuksellisen suuri, mutta siinä on tietysti se riski, että yleensä se tulosreaktio riippuu kahdesta asioista, siitä niin kuin raportoidusta tuloksesta ja siitä, että mitä yhtiö sanoo tulevaisuudesta. Ja kuten jotain viikkoa sitten sanoin näissä TC-jaksoissakin, niin tämä heikko taloustilanne kyllä jollain tavalla vaikuttaa tuohon Teslaankin, ja se kasvutahti voi ainakin hetkeksi hidastua, ja nyt jos siitä kommunikoidaan, niin vaikka se raportoitu tulos onkin superhyvä, niin se osakkeen reaktio sen tuloksen jälkeen ei välttämättä ole niin positiivinen kuin pelkän tuloksen perusteella voisi arvioida. Et se on ehkä se riski siinä, että jos sanotaan jotain negatiivista tulevaisuuden suhteen, niin se tulosreaktio voi olla heikko, mutta pelkän tuloksen perusteella ainakin sen pitäisi olla aika vahva. Ja nyt tästä eteenpäin niin se tuloksen merkityshän vaan korostuu, koska markkina on muuttunut. Keskuspankeilta ei tule enää tukea samalla tavalla kuin mitä tuli esimerkiksi vaikka silloin koronadipissä. Sen jälkeen oli periaatteessa aika sama, että mitä sä omistit, koska kaikki vaan nousi, mutta nyt kun markkina on muuttunut, tilanne on muuttunut, niin nyt se salkun pitää olla aika tip-top, eli sieltä pitää siivota kaikki tämmöiset niin kuin hötöt pois, eli se niin kuin sonta, mitä mulla oli esimerkiksi vaikka salkussa pari vuotta sitten, siellä oli kaiken näköistä hilavitkutinta, niin nehän silloin nousi, koska se tavallaan se loputtoman rahan määrä tavallaan paikkasi sitä, että vaikka ei tehty tulosta tai vaikka siellä ei ehkä ole kaikki fundat ihan jiirissä, mutta nyt kun tämä tilanne on tiukentunut ja nyt oikeasti katsotaan, että ketkä niitä jyvistä on niitä akanoita, niin nyt se salkku pitää olla siinä kunnossa, että se jaksaa pungertaa myös näiden vaikeimpien rahoitusolosuhteiden läpi. Joo, kyllä niin kuin pitkässä juoksussa se, mistä se osakkeenomistajan tuotto muodostuu, on periaatteessa se, että sen yhtiön pitää tehdä tulosta. Ja jos yhtiö ei tee tulosta, niin yleensä se osakkeen omistajan pitkän aikavälin tuotto on tosi heikko. Eli nyt tuo, mitä me ollaan parin vuoden aikana nähty tuolla markkinalla, joka nähtiin periaatteessa niin kuin yli 10 vuoden härkämarkkinan päätteeksi, se hype, mikä nähtiin tietyissä osakkeissa, niin se perustui enemmän niin kuin tarinoihin kuin siihen, että ne yhtiöt olisi niin kuin välttämättä niin hyviä niin kuin pitkässäkään juoksussa tekemään rahaa. Ja siellä nähtiin niin kuin ylilyöntejä ja niin kuin
sijoittamisen niin kuin perusteisiin ehkä palataan tässä nytten, kun kuten sanoit, niin rahoitusolosuhteet on muuttunut täysin ja varmaan niin kuin aletaan taas menemään sinne niin kuin perusteisiin ja arvostamaan sitä yrityksien tekemää tulosta. Niin se korostuu varmaan tässä, että tässä on niin kuin hyvä hetki mun mielestä ennen kuin lähdetään siihen seuraavaan härkämarkkinaan, niin käydä se oma salkku läpi ja miettiä, että tekeekö tämä yhtiö tulosta tai onko sillä niin kuin selkeä polku siihen tuloksen tekoon tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana ja mikä se yhtiön arvostus tällä hetkellä on. Et vieläkin jos katsoo noita suomalaisten omistetuimpia, etenkin jenkkiosakkeita, niin se lista on täynnä semmoisia niin kuin täysin käsittämättömiä firmoja, jotka ei luultavasti tule koskaan tekemään tuottoa tai ainakin jos ne joskus tekee tuottoa, niin ne on ehtinyt polttamaan sitä rahaa tässä välissä niin paljon, että siinä menisi niin kuin 10 tai parikymmentä vuotta, että ne saisi tehtyä niin kuin sen saman määrän tuottoa, mitä ne on ehtinyt polttamaan tässä rahaa. Et kannattaa sitä salkkua myllätä ja niin kuin hakea niitä seuraavan härkämarkkinan voittajayhtiöitä. Et jos noi hypelaput ja ne tarinalaput oli niitä voittajia nyt tässä niin kuin viimeisen härkämarkkinan loppuhyperallissa, niin ne ei varmasti ole niitä niin kuin tulevaisuudessa. Ja se, että joku yhtiö on laskenut paljon, niin ei tee sitä yhtään hyvää sijoitusta. Et yleensä ne eniten laskevat yhtiöt on niitä, jotka ei koskaan tule nousemaan sieltä enää uusiin huippuihin, ja itse asiassa niin kuin suurin osa niistä tulee tuottamaan sen yli 75% tappioon. Eli jos katsotaan tätä graafia tässä, niin tässä näkyy niin kuin pitkän aikavälin niin kuin sen koko osakkeen tuottohistorian tuottoja niin kuin näkyy. Jos vetää tuon pinkin viivan tuohon 0% tuoton kohdalle, niin tuolta vasemmalta puolelta löytyy tosi iso määrä yhtiöitä, eli käytännössä niin kuin voi sanoa, että puolet yhtiöistä niin kuin koko elinkaarensa aikana tuottaa niin kuin voittoa omistajille, puolet tuottaa pelkkää tappioa, ja niin kuin näkyy, niin tuo kaikista korkein palkki on itse asiassa tuolla noissa yhtiöissä, jotka tuottaa sen yli 75% tappioa. Eli se buy and hold on yleensä huono strategia siinä mielessä, että pitkässä juoksussa noiden yhtiöiden elinkaaret yleensä päättyy konkurssiin, eli yleensä se sijoittaja häviää sen kaiken siihen sijoitetun rahan, ja niin kuin sen takia, että minkä takia tämä osakesijoittaminen taas toimii, on se, että sijoitetaan niihin yhtiöihin, jotka on niin kuin siinä vaiheessa elinkaartaan, että ne tekee tuottoa, tai on ainakin selkeä visio, että kohta ollaan tekemässä tuottoa. Ja myös se, että minkä takia osakemarkkinat tuottaa, on se, että kun löytyy näitä palkkeja, missä se tuotto on sitten 100%, joissain tapauksissa myös 1000%, niin se, että meillä on toi ehkä niin kuin isompikin joukko, joka tuottaa miinusta kyllä, mutta kun se miinus voi olla maksimissaan se 100% käytännössä, eli se kaikki sijoitettu pääoma, ja kun meillä löytyy näitä niin kuin ylisuorittajayhtiöitä, niin ne kumoaa niin kuin ison osan tai moninkertaisesti sitten nuo tappioon tuottavat yhtiöt. Mutta se oman salkun hyvinvointi perustuu siihen, että sulla on niitä yhtiöitä, jotka tulee tekemään voittoa myös tulevaisuudessa, koska siihen se niin kuin arvonluonti perustuu osakkeen omistajan näkökulmasta, että se yhtiö oikeasti tekee tuottoa. Koska sehän se loppupeleissä on se osake, se on osuus siitä yhtiön tekemästä voitosta, joka kuuluu sulle. Eli siihen se arvonluonti perustuu pitkässä juoksussa, vaikka se on joka hämärtynytkin pikkasen tässä viime vuosien aikana, että minkä takia ne osakkeet nousee, ja siinä ei ehkä välillä ollut mitään järkeäkään, ja loppupeleissä niin kuin nähtiin, niin eihän niissä arvostuksissa ollutkaan järkeä, että se on kaikesta suurimmat hypelaput on tullut sen 70-80-90% alaspäin tuolta kaikkia aikojen huipuista. Mutta oikeastaan tämä slaidi mun on tarkoitus käydä tässä jo useamman jakson ajan läpi, eli nimenomaan paaluttaa sitä pointtia, että se kannattaa oikeasti myllätä se salkku tässä vaiheessa, koska turha siellä on pitää niitä rivejä, jotka kuuluu sitten tuolla niin kuin pinkin viivan vasemmalle puolelle, eli ne ei tule koskaan tulevaisuudessakaan niin kuin tuottamaan voittoa ne yhtiöt, ja ennemmin kannattaa siirtää sekin ehkä vähämääräistä pääomaa, mikä niissä yhtiöissä osassa on jäljellä, ja sitten niihin yhtiöihin, jotka kuuluu tälle oikealle puolelle, jolla on todellakin niin kuin potentiaali siihen, että ne tuo luosta arvoa sille omistajalle tässä niin kuin pidemmässäkin juoksussa. Ja sitten
teknistä analyysiä taas luvassa. Me käydään tänään läpi tämä Fibonacci. Eli Fibonacci-tasothan teknisessä analyysissä toimii myös tuki- ja vastustasona, niin kuin on toiminut nämä kaikki muutkin viivat, mitä ollaan sinne graafeille aikaisemmissa jaksoissa näytetty ja piirretty. Ja tämä Fibonacci-luku, niin tämähän on koulusta tuttu, eli tämä on tämmöinen matemaattinen lukujono, eli aina laitetaan 2 edellistä numeroa yhteen, niin saadaan sitten sen lukujonon seuraava numero siihen jatkeeksi. Ja miten nämä Fibonacit nyt käytännössä toimii teknisessä analyysissä, niin on se, että sä aina piirrät pohjasta huippuun tämmöisen Fibonacci-korjaustaso kuvaajan oikeastaan tuonne graafille. Se voidaan katsoa kohta graafeiltakin, että miten se tapahtuu, mutta sen jälkeen sä saat sinne graafeille taas uusia tuki- ja vastustasoja, mitä sä voit sitten seurata teknisessä analyysissä. Ja kuten tiedetään, niin osakemarkkinat ei koskaan ole pelkästään yhteen suuntaan, vaan me nähdään semmoista aaltomaista liikettä. Oikeastaan siihen perustuukin osittain se, että minkä takia tämä niin kuin Fibonacci toimii ja miten me voidaan niin kuin määrittää niitä mielenkiintoisia potentiaalisia tukitasoja nousutrendissä. Eli meiltä löytyy nuo tärkeät Fibonacci-tasot, mitkä on 38,2, 50% ja 61,8%, joka on ikään kuin se kultainen leikkaus, toi 61,8% taso. Ehkä niin kuin tärkein noista kaikista tasoista, mun mielestä toisiksi tärkein on toi 50 ja ehkä vähiten tärkein näistä kolmesta on sitten toi ensimmäinen eli 38,2. Mutta usein kun me nähdään tuommoisia nousutrendejä tai miksei myös laskutrendejä, niin nämä tasot on niin kuin tärkeitä tasoja, jotka auttaa meitä määrittämään niitä potentiaalisia korjaustasoja, että minne asti se liike korjaa, ja myös voidaan nähdä tämä niin kuin riskien hallintatyökaluna, kuten kaikki muukin teknisessä analyysissä. Eli tämä ei ole pelkästään se paikka, että missä me voidaan ottaa niitä entryjä markkinalle, tämä myös auttaa meitä määrittämään sen, että missä se meidän stop-lossi on, eli se, että missä me ollaan väärässä. Eli kuten sanoin, niin yleensä nähdään, että ne ne vahvat trendit, niin niiden ei pitäisi korjata enempää kuin se 61,8% siitä jo nähdystä noususta tai laskusta, jos ollaan laskutrendissä, jolloin me voidaan käytännössä käyttää sitä 61,8% tasoa tai jotain tasoa vähän sen alapuolella sitten meidän stop-loss-tasona. Eli se periaatteessa niin kuin kertoo, että oltiin väärässä siitä, että nyt lähdettiinkin nousutrendiin ja kun korjattiin vaikka 50% tasolle tai siihen 61,8% tasolle, voitaisiin ostaa siitä ja määrittää se stoppista jonkun verran sen alapuolelle ja sitten taas targettina meillä voi hyvin olla sitten uudet huiput vaikka siinä nousutrendissä. Eli tämäkin, kuten kaikki muu, on niin kuin riskien hallintatyökalu tekniseen analyysiin, joka auttaa meitä niin kuin hahmottamaan sitä niin kuin trendiä ja niitä mahdollisia korjaustasoja. Mutta voisi mennä tuonne graafeille katsomaan, että miltä se näyttää kun piirrellään se sinne. No niin, ja nyt kun ollaan täällä TradingViewn puolella, niin noi Fibonacci-tasot, niin ne löytyy tuolta vasemmasta laidasta ja sieltä Fibonacci Retracement. Ja se voidaan nyt vaikka piirtää tuolta koronapohjista tuonne all-time high lukemiin, saadaan tähän tämä kuva ja tähän graafin päälle. Ja nyt nämä tasot, mitä tässä on, tämä 382, puolikas ja 618, niin se käytännössä vaan kertoo sen, että kuinka paljon on tultu takaisin tästä koko noususta. Eli jos ollaan tuolla 3800 paikkeilla, niin ollaan tultu se noin 38,2% takaisin. Sitten kun ollaan tuossa 3500 paikkeilla, niin ollaan tultu noin puolet tuosta noususta. Ja sitten täällä 3200 tasoilla, eli tämä 61,8%, niin ollaan sitten korjattu jo 61,8% koko tuosta noususta. Mehän ollaan näitä Fibonacci-tasoja yleensä käytettykin täällä graafilla näiden liukuvien keskiarvojen lisäksi. Ne tosiaan antaa vähän semmoista hahmotelmaa vaan siitä, että mihin asti joku liike voi mahdollisesti venyä, ja jos se venyy jonkun tietyn tason yli, niin kuin sanoit tuossa äsken, niin silloin ollaan tavallaan väärässä sen suhteen, että jos nyt vaikka tässä esimerkissä edittäisiin sitä hyvää longipaikkaa, niin toi 618 taso, eli 3200 paikkeilla, niin se olisi sitten tavallaan niin kuin viimeinen last line of defense, että jos siitä vielä murrutaan alaspäin, niin sen jälkeen todennäköisesti markkina kyllä jatkaa sitten kunnolla alaspäin. Ja miten tätä nyt olisi voinut vaikka käytännössä kokeilla käyttää tässä esimerkissä, niin nyt kun ollaan vedetty tuolta koronapohjista tuonne all-time high lukemiin, niin sen jälkeen sitten edittäisiin aina longipaikkaa, kun tullaan jollekin näistä tasoista. Että oikeastaan toi ostoalue ylipäätään olisi nyt tämä niin 38,2-61,8, mutta mitä pidemmälle sitä laskua venytetään ja mitä lähemmäs tullaan sitä 618, niin sitä parempi ostopaikka totta kai on. Ja tässäkin laskussa voi huomata, että käytännössä niin kuin näillä tasoilla on jotain validiteettia, että esimerkiksi ensimmäinen kerta, kun osutaan tähän tasoon,
niin siitä saadaan aika vahva pomppu. Et käytännössä nimenomaan niin kuin aina ensimmäiset osumat niin kuin tiettyihin tukitasoihin on yleensä aina niitä vahvimpia. Et tiedetään, että okei, markkina on ollut heikko ja me tullaan läpi siitä niin kuin seuraavalla kerralla, mutta aina nämä ensimmäiset osumat niin kuin on kaikista vahvimpia yleensä, kun meillä on joku niin kuin tärkeä tukitaso. Ja vielä parempi, jos se niin kuin osuu jonkun muun tukitason kanssa samaan paikkaan. Sitten meillä on taas tämmöinen niin kuin multifactor setup käytännössä. Eli meillä on monta tekijää, jotka kertoo siitä, että niiltä tasoilta voisi löytyä tukea. Ja viimekin viikolla nähtiin, että kun saatiin tämä ensimmäinen osuma tänne 50 Fiboon, niin sieltä taas pompattiin vahvasti ylöspäin. Ja tämä toimii niin indekseissä kuin osakkeissa. Tämä toimii oikeastaan niin kuin kaikessa, mitä voi graafeilta katsoa. Ja jos katsotaan nyt vaikka yksi esimerkki niin kuin yksittäistä osakkeesta, Applesta, niin piirrellään nämä Fibo-tasot vaikka niin kuin pidemmältäkin aikaväliltä, että lähdetään vaikka tuolta ihan finanssikriisin pohjista ja katsotaan, että mitä nämä Fibonacci-tasot olisi kertonut. Eli nämä osakkeet, jotka on vahvassa nousutrendissä, niin nämäkin aina korjailee välillä. Ja kuten tästä nähdään, että piirretään niin kuin aina näistä niin kuin merkittävimmistä pohjista merkittävimpiin huippuun nämä Fibonacci-tasot, niin tässäkin nähdään, että tämä korjaus päättyy tähän 50 Fibonacci-tasoille ja oikeastaan tässä kohtaa taas on täällä viikkograafilla tämä nouseva 200, joka on aika samoilla tasoilla tässä tämän kanssa. Eli tässä on taas niin kuin periaatteessa multifactor setup siinä mielessä, että meillä on parikin tekijää, jotka kertoo siitä, että näiltä tasoilta voisi löytyä se tuki sitten. Ja markkina jatkaa nousutrendissä siitä, kuten niin kuin voi olettaa, ja voidaan piirtää sitten seuraava Fibonacci-tasot tänne taas tästä edellisestä merkittävästä korjausliikkeestä ylöspäin. Ja tällä kertaa se näyttää suurin piirtein täältä, eli tässä osutaan parikin kertaa tänne 50 Fiboon, ja periaatteessa ollaan tässä niin kultaisessa taskussa, eli tässä 50 ja 618 välillä, ja se on toiminut sitten hyvänä ostoalueena taas ennen seuraavaa nousulegiä tuossa Applen osakkeessa. Ja sitten sen jälkeen piirretään taas tästä edellistä pohjasta tuo Fibonacci seuraavaan merkittävimpään huippuun, ja nähdään, että se korjausliike osuu jälleen tänne 61.8 ja nousevaan 2 liukuvaan keskiarvoon, eli se on taas multifactor setup, hyvä paikka ottaa longia Applen osakkeeseen, ja piirretään vielä muutamat tänne, ja jälleen täältä edellisestä merkittävästä pohjasta merkittävään huippuun, ja aikapisteelleen taas tänne 618 tulee tämä korjausliike. Eli tästäkin näkee, että vaikka Applen osake on ollut ehkä niin kuin yksi parhaiten performoineista osakkeista, niin täälläkin tässä niin kuin 10 vuoden nousumarkkinassa nähdään paljon vahvoja liikkeitä alaspäin, jossa niin kuin puolet tai yli puolet siitä nähdystä noususta kuitenkin niin kuin lasketaan, että kuten niin kuin puhuttiin, tämä osakemarkkina liikkuu tämmöisissä aalloissa, ja nimenomaan niin kuin näitä aaltoja havainnollistamaan ja niitä potentiaalisia tukitasoja löytämään, niin kuin nämä Fibonacci on aika hyviä työkaluja. Toki mikään ei ole niin kuin 100% ja nämä antaa vääriä signaaleita, mutta nämä on, niin kuin, on itse kokenut ainakin niin kuin järkeväksi ja toimivaksikin tavaksi, että selkeästi niin kuin, nämä usein antaa reaktioita, kuten nytkin tuolla markkinoilla nähtiin, että viime viikolla, kun osuttiin taas tärkeisiin Fibonacci-tasoihin indeksitasolla, niin markkinat on pompannut nyt se yli 7%. Johtuiko se siitä, että osuttiin Fibonacciin, niin siitä voi sitten väitellä, mutta itse olen kokenut, että näistä saa ainakin etua tuolla markkinoilla, joten tuun jatkossakin varmasti käyttämään näitä paljon. Ja sitten tähän lisäinfoa vielä, eli näitä Fibonacci-tasoja, niitähän voi myös piirtää laskumarkkinassa, eli silloin totta kai ne vedetään vaan sieltä huipuista pohjiin, ja mitä käytännössä eroaa, niin sehän on vaan se, että nämä numerosarjat oikeastaan vaan kääntyy toisinpäin, eli se 618-taso, mikä on periaatteessa se paras taso, niin se on vaan lähempänä sitä pistettä, mistä aloitetaan se piirtäminen. Oman kokemuksen perusteella nämä tuntuu toimivan nämä Fibonacci-tasot vähän paremmin nousumarkkinassa, eli silloin kun etsitään hyvää ostopaikkaa, eikä niinkään sitten laskumarkkinoissa, mutta totta kai jossain instrumentissa nekin saattaa toimia, jos ne toimii, niin ainakin itse niitä käyttäisi siinä tapauksessa. Ja miten nämä nyt oikeastaan eroaa sitten liukuvista keskiarvoista, ne liukuvat keskiarvot, nehän muuttuu markkinatilanteen mukaan, eli ne on ikään kuin dynaamisia, ja ne tikkaa koko ajan sitä keskiarvoa niistä aikaisemmista kynttilöistä, kun taas sitten tämä Fibonacci-taso, kun ne piirretään aina näistä pohjista huippuihin tai toisinpäin, niin ne tasot pysyy staattisina, eli ne ei muutu tavallaan sen tilanteen mukaan. Totta kai siinä vaiheessa, jos tehdään uudet pohjat tai uudet huiput, mutta siinä tapauksessa silloin se tavallaan piirretään uudestaan, ja sen jälkeen ne taas pysyy staattisina nämä tasot.
Niin kuin oikeastaan kaikessa teknisessä analyysissä, niin parasta on oikeastaan lähteä vaan kokeilemaan ja katsomaan, että missä se toimii, ja jos se toimii, niin sitä kannattaa pyrkiä hyödyntämään siinä tapauksessa. Ja sitten salkut vielä loppu. Ja voi Jessus Jukka, sulla on siellä niinku salkku pullollaan nyt kaiken näköistä. Siellä on oikeastaan aika paljon tämmöistä niinku tekkipainotteista firmaa, on siellä näköjään vähän automyyjäfirmaakin ja vähän longia tuonne indeksiin, mutta sä aika näppärästi tosiaan osuit siihen pohjaan ja nyt ainakin salkku näyttää hyvältä tällä hetkellä. Joo, tosiaankin salkku on nyt niin täynnä, että ei ole kertaakaan tänä vuonna tainnut ollakaan näin täynnä, että ollaan vivun puolella longina, eli sen lisäksi, että on myös viputuotteita, niin on myös sitä lainaa käytössä vielä sieltä salkusta. Eli nyt on vivutettuna longina, että toivottavasti toi pohja pitää, mitä käytiin läpi tuolla aikaisemmin, ja vähän nykytasoja korkeammalla on niin kuin noi targetit, ja osaa koitan viedä sitä vähän pidemmällekin. Et osittain niin kuin noi osakevalinnat, mitä on tehnyt, niin ei ole ehkä osunut ihan niin nappiin kuin olisi voinut osua. Et käytännössä niin kuin se indeksi pohjas niin kuin paljon lähempänä sitä mun ostopaikkaa, että osa näistä firmoista esimerkiksi valuu vielä perjantaina uusiin pohjiin, että täällä on niin kuin Teslat ja moni muistakin noista tekkifirmoista teki vielä perjantainakin uusia pohjia, että ne ei pohjannut vielä silloin torstaina, kun indeksit pohjasit. Siinä mielessä olisi voinut tehdä parempiakin osakevalintoja tai ostaa pelkästään vaikka sitä niin kuin indeksiviputuotetta, mutta ihan tyytyväinen pitää tähän asti ainakin olla siihen, että se niin kuin lähelle sitä potentiaalista pohjaa osujaa ja koitaan nyt viedä jonkun verran ylöspäin noita osakkeita, että tänään ainakin nuo indeksifuturit näytti ihan mukavalta, että varmaan moni näistä vielä tänään tiistaina avaa mukavaan nousuun ja saadaan vuosituottoa vähän korkeammalle tämän päivän aikana ja toivottavasti myös loppuviikon aikana, kuten puhuttiin. Mutta miten sun salkkuun kuuluu? Ei siellä oikeastaan tapahtunut yhtään mitään. Istutaan edelleen käsien päällä, koska tämä tilanne nyt ainakin omasta näkökulmasta on vielä tavallaan tämmöisellä niin kuin keskipitkällä aikavälillä vielä vähän sillä hämärän peitossa, että siinä on pientä usvaverhoa päällä. En uskalla vielä lähteä ihan täysin longiksi markkinoille, edelleen se noin 50 € käteisenä. Mutta jotain isoa siellä tapahtui kuitenkin, että taisit vetää Tembackerin sinne salkkuun. Niin joo, totta. Eli se sorttituote, se osui loistavasti. Eli osto tähän tuotteeseen tuli tehtyä just silloin, kun katsottiin näitä teknisiä tasoja, että sieltä tuli se laskeva 200 liukuva SP500 sen puolella, ja odotin sitä, että heti kun siihen tärähdetään, niin sen jälkeen shorttia kehiin. Ja totta kai tässä on käynyt ihan älytön munkki siinä, että markkina on jatkanut niin vahvasti alaspäin nyt tämän niin kuin viimeisen noin 1,5–2 kuukauden aikana. Ja nyt sitten tämä myynti, niin tämä nyt tuli tänne tavallaan loogisille longipaikoille, just tämä, mistä olet ruvennut itse tankkaa salkkua täyteen, niin tuli sitten itse myytyä aika lailla sinne tasoille myös tuo sorttituote, jolloin sitten sen koko tuotteen tuotto oli tässä noin 1,5–2 kuukauden aikana niin yli 1000%, mikä tarkoittaa sitä, että se on mun ensimmäinen Tenbackeri salkussa ikinä, ja siitä pitää olla ylpeä. Aika nätisti istuttu sen shorttituotteen kyydissä, että puolet sä sitten taisit myydä tuossa joitain viikkoja sitten. Siinäkin oli tuottoprosentti tosi kunnossa, mutta niin kuin ihan sieltä huipulta, nyt ainakin näihin viimeaikaisiin pohjiin, niin aika nätisti viety kyllä toi shorttituote. Vaikka se pieni osuus tuosta salkusta olikin, niin kuitenkin niin kuin varmasti ihan mukava mojava tuotto siitä treidistä tuli tuonne salkkuun. Joo, kyllä siitä tuli euromääräisestikin, että vaikka se oli pieni betsi alkuun, mutta koska oli niin kovat tuottoprosentit siinä, niin kyllä se on sen verran iso potti, että nyt ainakin ensi viikolla niin käy vähän Kroatiassa pyörähtämässä, niin siinä on jo matkarahat kasassa sitten. No niin, ei muuta kuin hyvää lomaa sulle, että me autellaan tässä toinen jakso vielä putkeen tänään, niin saadaan ensi viikollekin sitten uusi jakso ja keskitytään siinä sitten enemmän tuohon teknisen analyysin puoleen, niin saadaan tämmöistä vähän ikivihreämpää materiaalia. Ja tämä jakso oli tässä, ja niin kuin Jukka just äsken sanoikin, niin ensi viikolla mä en ole tosiaan paikalla, ja tehdään tämmöinen vähän ikivihreämpi jakso, missä on sitten enemmän treidausta ja TA-asiaa, ja katsotaan siinä, että miten lähdetään treidiin sisään, miten siitä mahdollisesti tulisi poistua, miten tämä kaikki käytännössä tapahtuu graafeilla sekä Nordnetin palvelussa, ja kaikki tämä ensi viikolla Traders Clubissa, ja totta kai myös katsotaan vähän psykologiaa, riskienhallintaa ja kaikkea muuta, mitä ylipäätään treidaamiseen liittyy. Mutta samat vanhat tutut jutut, tykkäykset, tilaukset, kommentoinnit ja muut, niin nähdään ensi viikolla. Hyviä treidejä.